Jes, eli mun nimi on Mika Wikström, työskentelen Finkinolla Head of Salesina ja vastaan meillä Finkinolla sekä mediamyynnistä, yritysmyynnistä että sitten meidän jälleenmyyjäverkostosta. No Digital Signage meille Finkinolla on tosi tärkeä osa meidän koko tuota mediapalettia, että kun katsotaan asiakaspolkua, joka alkaa sitten aina siitä hetkestä, kun asiakas rupeaa miettimään, että mihin leffaan meni, se rupeaa selaamaan meidän nettisivuja ja tulee sitten teatteriin. Teatterin autiloissa käytetään tosi paljon, vietetään aikaa. Toi Digital Signage-verkosto on erittäin iso osa sitä meidän mediapalettia ja halutaan, että pystytään tarjoamaan myös vaikuttavia mediapintoja siinä vaiheessa, kun kuluttajat viettää aikaa tuolla meidän aulatiloissa. Hyvin helppo ymmärtää, hyvin helppo käyttää, hyvin nopea ja erittäin simppeli. Et siinä ei kauan nokka tuhise, kun ollaan saatu asiakkaalta noi aineistot, niin se on tosi helppo saada sitten verkostoon ja todella helppo myös kohdistaa tietyille näytöille, tietyille playereille. Arki sujuu todella hyvin. Eli heti jos sattuu semmoinen joku tilanne, että vaikka playeri vaatii resetointia tai muuta, niin meidän teatterissa otetaan yhteyttä Crainiin ja sieltä tekninen tuki toimii tosi nopeasti. Ja sitten ollaan mun mielestä erittäin aktiivisesti dialogissa, miten voidaan verkostoa kehittää, minkä tyyppisiä ideoita voitaisiin lähteä rakentamaan ja muuta. Että erittäin hyvin.